Heipä hei! Piinmässyperjantai ja tällä kertaa Piinmässyperjantaissa on vieras. Se on Jani. Ja hei. Poikkeuksellista mässyperjantai-vierailua, mutta miksipä ei? Ja tänään, jos olette lukeneet otsikon, niin on Dan Cake, Rocky Road. Oletko maistanut aikaisemmin? En ole tämmöistä soratietä, kivistä tietä kokeillut. Hyvä, koska se on se formaatti. Pitää syödä jotain, jota ei. Chocolate cake topped with velvety soft caramel and puffed mini marshmallows. Mm. Eli kaikkea terveellistä. Mitä se sisältää? Se sisältää kakaokakkua. Siinä on sokeria. Voisit kuvitella. Jännä juttu kylläkin. Kasviöljyä. Vehnäjauhoa. Glukoosi-fruktoosi-siirappia. Toisin sanoen sokeria. Kananmuna, kosteuden säilyttäjä E422, vähän rasvainen kakaojauhe, rasvaton maitojauhe, tärkkelys, modifioitu tärkkelys, makeutettu rasvaton maitotiiviste, toisin sanoen sokeria, emulgointiaineet, siinä on kolme, dextroosi, sokeria, happamuuden säätöaineet, suolaa! Hasselpähkinä. Suolaa, enemmän suolaa. Nostatusaineet, maitoproteiini, luontainen aromi. Mä oon huomannut, että luontainen aromi on se, kun ottaa sitä, miltä se maistuu alun perinkin. Että jos vaikka on jotain mansikamakusta ja siihen haluaa luontaisen aromin, niin mä ehdotan yleensä mansikkaa. Se ei halua mansikkaa. No sit se on vehnägluteiini, voi, täysmaitojauhe, säilöntäaine, kakaovoi, kakaomassa, hyytelöimisaine, gelatiini. Täällä on niinku... Miksi täällä on erikseen mainittu... Eiku tärkkelys? Ei, joo, gelatiini eli siis liivate. Sakeuttamisaine, täysin kovetettu rapsiöljy, aromi. Tämä tuote saattaa sisältää pieniä määriä mantelia ja soijaa. Siinä on aika paljon sisällyksiä, mutta miltä se maistuu? Sokeri maistuu aina hyvältä. Ja miltä tämä rapina kuulostaa? Sekin rapina kuulostaa aina hyvältä. Hei. Tällainen on itse kakku. Näyttää terveelliseltä ja ravitsevalta. Kaikin puolin. Vähän se on ihan kuin kuvaisin kuin joku... Ei nyt rommiaro, mutta semmoinen niin kuin... Mikä tulee, kun justiin se tämmöisistä voisi kuvitella, niin tässä on se. Mä en haista mitään. Kölkyn. Hei, sä aloitit väärin. Otetaan tosta. Noin. Kölkyn. Kölkyn. Hirveetä paskaa, eikö vaan? Mä voisin uhrautua ja syödä sunkkikappale. Tämä maistuu just siltä, miltä tämmöisen pitääkin maistua. Se maistuu äärettömän makealta, mutta se on hyvin kosteeta se kakku. Joo. Itessään. Siinä on siis semmoinen suklaakerros kuorrute, mutta sitten sen lisäksi on vielä tommonen karamellikuorrute. Ja sitten mä veikkaan, että nämä vahtokorkit ei maistu oikeastaan miltään, mutta... Joo. Mut siis sanotaan, että jos mä haluan tällaisen suklaisen kakku-klökerin, niin tää on just semmonen, millainen mä haluan. Pehmeä, kostee. Hyvä, että on kostee, koska siellä oli kosteuden säilyttämisainetta E682. En kattonut oikeesti, mikä se oli se. Ei koodi. Joo niin. Ja siis niin tönkkömakeeta, että paikat tippuu hampaista. Eli justiinsa hyvä. Joo, siis juurikin semmoinen hyvin täyteläisen, niin semmoinen tuntuu, kun syö sitä, että siinä on niin kuin sitä materiaalia, että se ei niin kuin tunnu, että se on jotain pehmeitä höttöä ilmaa. Että siinä niin kuin tuntuu, että se on niin kuin kaloreita. Et suu tuntumalta joo, semmonen hyvä.
kaloreita tässä on sellainen 700. Kaiken kaikkiaan vaan per 100 grammaa. Kaiken kaikkiaan tässä annoksessa. Vähän kaupassa palauteltiin, että onko tämä niinku yksi tämmöinen, niin onko se kahdelle ihmiselle vai onko se annoskoko, ja me päätettiin, että se on annoskoko, vaikka oikeasti se varmaan on tarkoitettu useammalle ihmiselle. Mutta joo. Ostan. Itse asiassa ostin jo, koska se on tässä. Mitä sanot, suositteletko Dan Cake Rocky Road Style? Jatkoon, kyllä. Joo, on. Justiinsa sitä, mitä pitääkin, mutta sit pitää haluta just tällaista, koska muuten tää on ihan liikaa. Mut joo, siis tässä on just silleen, että jos on se ältsimakeen ystävä, niin tää on aika iso kakkupala sit purtavaksi tämmönen satsi, että niinku, että tää on niinku, että on kyllä semmonen ältsin makee ja on niinku sitä määrällisesti, että eli kaikki kondiksessa. Kun on sokeripöhinät päälle tulee, että kaikki kondiksessa.